Etsin sinua. Haluan löytää sinut. Haluan nähdä sinut. Haluan tuntea sinut tässä, enkä vain unessa. Sinun ihosi, sinun lämpösi, sinun tuoksusi ja naurusi. Minä uneksin sinusta. Löysin sinut unessa ja halasin. Halasin niin kovaa, jotta tuntisin sinut edelleen hereillä. Halasin kaiken tuskan pois, enkä olisi halunnut ikinä päästää irti. Mutta lopulta heräsin, enkä halunnut unohtaa, kuinka suurelta rakkaus tuntuikaan. Mutta se ei ollut totta. Se olikin vain unta. Mutta silti minä haluan kokea sen lämmön. Haluan tuntea sen oikeasti. Haluan löytää sinut sieltä, mistä en herää pois.